sairaalassa. Matti, etkö sinä muista? Sinä sait siirron erityisluokalle. Mene siitä, hus! Moi. Ketä te ootte? Miksi te ootte noin hassuja? Moi, Matti! Mä hyppään sun päälle. Hih. Matti uutiset. Matin siirto erityisluokalle oli farssi. Hänet olisi mieluummin pitänyt siirtää omalle luokalleen takaisin. Häntä kohtaan hypittiin päin ja hän sai vakavia vammoja. Tällä hetkellä hän on sairaalassa.